mä vetän. Voi toimia sun. Tuu mukaan, mä tuun vetää. Mä voin todistaa. Tuu! Tule! Tule! No mä vedän sen itse siitä. Tule jo. Okei, näin. Mihin sä laitat se puhelinlappu tuun? Mä teen rabatteen. Mä sanon, että yritetään saada tää tyyppi 10 tilaa. Okei, tänään me tehdään räppiä. Yritetään saada tää Krisu 10 tilaa ja joo, tuu. Mun tää nousta jo. Okei, mä laitan se tähän. Ei se pysy siellä. No, ei se haittaa se tohon. Okei, noin. Ei se pysy siellä. Ei se pysy, venä. Ei se Okei, joo pysy, okei. No koita saada se vielä. Joo, mä oon parempi räppäri, rap. Räppäri, ei silloin enempää rahaa kuin mulla, yeah. Räppäri, räppää. Räppäri, mä oon kauhean räppäri. Räppäri. Rappi. Tää on Cheek vs Mikkihiiri rap. Ei mä sano mukaan tähän. Okei, laula. Okei. Ei osaa. Okei. Mikkihiiri, ei sitä oo parempaa oo. Räppäri täällä ois parempaa kuin sun. Oh yeah! Nyt sun vuoro. En oo Mikki Hiiri, oma Kristiaana paska räppäämään. Sun sukus oli pelkkä homo, haisto paska. Opitu kylhä, missä on kaikki rahat 200, en sulla on pelkästään taskussa. Mulla on tonnit taskussa, sulla ei ole pakko olla. Tää on aika huono, joten tää taisi loppua sitten. Joo.